Hei, nyt pelataan Kuningattaret jahtaa kuningatarta peli. Pelin ajatuksena on se, että jos musta pystyy lyömään valkoisen kuningattaren pois 10 siirrossa, siis omassa siirrossa, niin pelin voittaa mustilla pelaava, mutta jos valkea pystyy menemään karkuun niin monta siirtoa, niin pelin voittaa valkeilla pelaava. Jos ei ole käytössä noin montaa kuningatarta, niin voi käyttää sakkisarjan sotilaita ja mielikuvitusta. Jos tämä tuntuu liian helpolta peliltä, että musta onnistuu voittamaan pelin vaivoitta alle 10 siirrossa, voidaan lähteä samaan peliin niin, että poistetaan yksi kuningatar. Voidaan tehdä jopa niin, että valkoinen saa päättää ennen peliä, mikä kuningattarista poistetaan, ja se otetaan laudalta pois ja lähdetäänkin pelaamaan 5 kuningattarella yhtä kuningatarta vastaan. Tässä tulee hauska piirityspeli, ja kuningattaren ominaisuudet tulee hyvin esille. Mukavia pelihetkiä kaikille!